1-0 Haribolle. Valitettavasti. Tässä tulee tasoitus. Ainakin mä toivon niin. Ja sieltä tulee nätti maali. Ai. 1-1. Joo, 1-1 on. Mut nyt mä teen maalin. Kyllä nyt tulee maali! Ei suoraan päälle. Huono oli. Haribo torjuu. Haribon vuoro vetää. 1-1 vielä. Seuraava maali ratkaisee. Ja nyt Rasse tekee sen luultavasti. Haribo maalissa. Ja ylärima heiluu. Hieno torjunta oli multa kyllä. Nyt tulee lopullinen ratkaisu. Anteeksi Haribo. Ei se mene puikoista, kato. Siellä on. Ja Haribo voittaa. Kyllä oli tiukka rankkarikisa ja toi vikamaali, mehän päästiin sen tahalteen. Totta kai Haribohan hävii muuten aina nää. Joo, nyt se voitti.